次々とそのバイオレンスでも激しくいかないと人気が取れなくなるので、それより落とすことができないんですよ。だから特別にストーリーが良ければ問題はないと思うんですけど、とにかく子供は過激な方といきますから、それをうまくやっていかないと続かないです。Yleinen suunta on se, että toimintajutuissa mennään niin kuin vahvempaa ja vahvempaan ilmaisuun, eli graafisempaa tai kovempaa meininkiä, koska yleisö tottuu johonkin ja sitten jos yhtäkkiä laitetaankin hempeämpää, niin se ei enää iske. Tietenkin jos tarina on kylliksi hyvä, niin ei tarvitse niin paljon toimintaa tai kovaa toimintaa, mutta yleinen suunta on kuitenkin tämä joka raaempaan suuntaan aina vain. Eikö tämä sitten sulje pois tavallaan nuorempia lukijoita, että muistan joskus joku piirtäjä kertonut, että lukenut jotain Hiroshiman poikaa koulussa tai lapsia on itketetty sillä sitten, kun niitä on luetettu niitä sarjoja, että miten että onko minkälaista huolta näistä nuorista lukijoista?いや青年誌と少年誌は分かれてますんで、だけどやっぱり少年誌でも少しずつやっぱり暴力シーンは過激になっていると思います。僕らを抑えようとしても今日やったのよりも明日の激しいものを求めるんで、これはどっかで線を引かないと、もちろん出版社がそこで線を引けばその出版社が沈んでいくから、どうしたらいいんでしょうかね。僕も分かりません。Eri-ikäisten lehdet on, toki niissä on selvä ero jatkuvasti, mutta myös näille nuoremmille suunnatuissa lehdissä niin meno muuttuu hurjemmaksi jatkuvasti, koska se myy paremmin, jos joku kustantaja vetää liian tiukan rajan, niin sitten ei pärjää kilpailussa. Itsekin mietin, että mitähän tästä tulee lopulta. 出版社も漫画家もみんながモラルを持っていればそれほど問題はないと思うんですけどね。Kyllä sitä mieltä, että jos kaikilla kustantajilla ja piirtäjillä olisi selkeämpi moraali tässä, niin ongelmia ei tulisi. Toinen jatkokysymys tähän, että onko tässä nyt sitten sarjakuvan toimittajalla minkälainen osuus, tai keskustellaanko nyt sarjakuvan toimittajan kanssa siitä, että voiko tällaista esittää tämmöistä kohtausta, mikä tuli idea?します。それが一番だよね。これは激しすぎるからやめた方がいいとか、そういうのは。でも僕の漫画でも犬の首が飛んだりするシーンがあったの。その頃はまだ許されてる感じでした。人間でなかったからっていうのもあるでしょうけど。 Joo, tällaista keskustelua käydään piirtäjien kustannustoimittajan välillä hyvinkin paljon. Myös hänen kohdallaan. Tosin silloin ennen vanhaan meininki oli enemmän sellaista, että jos kyseessä joku ihminen, niin ei ollut niin ongelmaa. Melkein sarjassani on kohtauksia, jossa koirat lentää pää ja tällaisia, mutta ne oli silloin ok. Sitten siirrytään enemmän tähän työskentelypuoleen. Eli haluaisin kysyä sitä, että tällä hetkellä sarjakuvan piirtämisessä Japanissa tai henkilökohtaisesti onko minkälaisia ongelmia? Me ollaan luettu tästä tsunamituhosta, että sähköä säännöstellään ja lehtiä lakkautetaan, siitäkin ollaan kuultu.
onko varaa maksaa avustajille enää palkkoja, jos lehdet ei myy tarpeeksi ja niin poispäin. Ja vielä lopuksi, että riittääkö ideoita uusiin sarjoihin? 毎日不安だらけです。短く切りましょうか。とにかく人気がなければ終わってしまうので、長く続けることはとても難しいです。 Jokainen päivä on epävarmuutta täynnä, koska jos sarja ei ole suosittu, niin se voidaan katkaista milloin tahansa, joten koskaan ei tiedä kuinka pitkään pystyy jatkamaan. 一度ヒットしても3年ぐらいで、もしくは1年ぐらいでいなくなる作家もいますから。 On taiteilijoita, jotka nousee hetken aikaa alan tähdiksi, mutta sitten 3 vuodessa, joskus jopa vuodessa, niin heistä ei enää kuulla mitään. とても日本では漫画家が多くて、その競争率も激しいんですよね。 Japanissa kun piirtäjiä on paljon, niin kilpailu on aina ollut kova. プロと言われるその漫画家自体の週刊誌とかに載ってるのは300人かな。で、一度本に載ったことがあるとかっていう人は多分1000人とか2000人とかプロと言われる人いると思います。 Sellaisia piirteitä, joita voi sanoa ammattilaisiksi, joilla on kirjaa julkaistu, niin jatkaa vielä uraa, niin menee aika lailla arvioiksi, mutta 1000–2000 verran ainakin. そうですね、漫画出版社も、大手で6社ぐらいあるんですかね。そこで漫画の方が1社で大体6つ7つは出てるよね。だから坂本さんの会社だけでも1社でどうだろう20冊ぐらい出てる漫画だけで。週刊誌、月刊誌、各週とかそのぐらい出てるんで、だから漫画家もかなりいると思います。 高橋選手みたいに週刊誌で何年も連載を答えるような方っていうのは変な話、日本の一番難しい大学に合格するのと同じぐらい競争率が高い。その週刊誌一つの中に20人ぐらいの作家が書いてますから。 Piirtäjien ja määrästä ja kilpailusta niin on isoja, oikein isoja mangan kustannustaloja on 6 sitten hyvin paljon pienempiä ja jokainen näistä isommista, suurin osa pienemmistäkin kustantaa noin niin kuin kenties 6–7 viikkolehteä, isommat ainakin sitten kuukausittaiset lehdet mukaan lukien, niin Sakamoton yrityksessä, jos sanon töissä, niin on parikymmentä näitä erilaisia viikko- ja kuukausilehtiä ja niiden välillä käydään jatkuvasti kovaa kilpailua. Ja käytännössä se, että pystyy monta vuotta tekemään samaa sarjaa, viikkojulkaisua, niin se on toimittajan vertauksella suurin piirtein yhtä hankala juttu kuin Japanin kärki-eliitti yliopiston pääseminen. Ne vaan murto-osa pystyy tekemään, jatkamaan pitkälle uransa näin.